Jussi Halla-aho, tervetuloa ohjelmaan. Kiitoksia. Kuinka voit? Kiitos kysymästä. Olosuhteet huomioiden aika hyvin. Tekee mieli aluksi kysyä sinulta, että minkälaista on ollut olla eduskunnan puhemies. Niin onko mahdollisesti jotain sellaista, mitä tämä puhemiehenä olo on sinulle opettanut itsestäsi tai politiikasta uutta? Se on tietenkin mielenkiintoinen tehtävä ja itselleni keskeinen periaate kaikessa toiminnassa on se, että pelin pitää olla reilua. Inhoon vyön alle lyömistä ja kieroilua silloin, kun muut tekevät sitä, enkä itsekään harrasta niitä. Ja siinä mielessä koen, että puhemiehen rooli keskustelun mahdollistajana ja pelisääntöjen valvojana ja kansanedustajien oikeuksien puolustajana sopii minulle oikeastaan aika hyvin tai luonteelleni. Ulkopuolinen helposti näkee selvän eron aikaisemman toimintatapasi kanssa ja sen, kuinka nyt toimit puhemiehenä ja siinä tehtävässä, mutta itse et näe niin suurta eroa siinä. Jokaisella ihmisellä on erilaisia toimintatapoja erilaisiin tehtäviin ja erilaisiin rooleihin. Olet kieltäytynyt kommentoimasta sitä, että miksi aikanaan valitsit siviilipalveluksen, mutta silti kysyn, että miksi et suostu siitä puhumaan tästä valinnasta? Koska minulla ei ole mitään tarvetta puida niitä asioita. Maailma oli silloin toisenlainen kuin nykyään. Itse olin silloin, ajattelin asioista ehkä vähän joko liian monimutkaisesti tai tavalla, joka silloin tuntui järkevältä ja joka sitten sen jälkeen ei ole tuntunut läheskään yhtä järkevältä. Kun minä tiedän suurin piirtein, miten julkisuus toimii minun kanssani, niin minä sen vuoksi joudun aina kysymyksiin vastausta pohtiessani pohtimaan myös sitä, että mitä sitten tapahtuu, jos vastaan näin tai jollain muulla tavalla. En ole tätä asiaa kommentoinut tämän enempää aiemmin, enkä aio kommentoida sitä nytkään sen enempää. Useinhan on niin, että ihmisen semmoiseen herkkään kasvuvaiheeseen mahtuu kokemuksia, jotka muokkaavat hänen maailmankuvaansa ja vaikuttavat voimakkaasti siihen, kuinka hän jatkossa toimii. Minkälaisia sellaisia kokemuksia itse sanoisit, että nuoruuteesi mahtui? Nuoruuteni mahtuu varmaan samanlaisia kokemuksia kuin kaikkien muidenkin ihmisten nuoruuteen. Tuskin siellä mitään ainutlaatuista on tapahtunut ja toisaalta yksittäisten merkittävien asioiden tai tapahtumien mainitseminen johtaisi sitten siihen, että kaikkea sittemmin tekemään ja sanomaan niin pyritään tulkitsemaan niiden nimenomaisten tapahtumien kautta. Olen tottunut 15 vuoden poliittisella urallani siihen, että poliittiset vastustajani tai eri mieltä tietyistä asioista olevat ihmiset pyrkivät jatkuvasti patologisoimaan minua ja perussuomalaisia ja käsittelemään meidän poliittisia tavoitteitamme tai mielipiteitämme oireena jostakin. Ja tämän takia pyrin välttämään itsestäni puhumista ja itselleni tapahtuneista asioista puhumista, koska se johtaa juuri tähän, että sen sijaan, että keskusteltaisiin niistä asioista, joilla oikeasti on yhteiskunnalle merkitystä, joko taloudellisessa tai turvallisuuteen liittyvässä mielessä, niin keskustellaankin minusta tai perussuomalaisesta. Mikä sai sinut kiinnittämään aikanaan huomiota maahanmuuttoon ja näkemään siinä niin suuren ongelman, että se uhkaa upottaa lännen? Edelleen onko se tietyt havainnot, tietty analyysi tietyssä hetkessä vai onko se jotenkin ajan yli tapahtuva hidas herääminen ja miten se tapahtui? No luulen, että 90-luvulta lähtien, jolloin maahanmuutto nimenomaan kehitysmaista alkoi olla isompi ilmiö Suomessa,
niin ne ongelmat, joita siihen, tai tosiasiat, joita maahanmuuttoon liittyy, olivat aika ilmeisiä ja kenen tahansa havaittavissa. Kaikki näkivät ja tiesivät, että tietyt maahanmuuttajaryhmät ovat oikeasti yliedustettuna oikeastaan kaikessa negatiivisessa, ja heidän kiinnittymisensä työmarkkinoille ja suomalaiseen työelämään oli hyvin heikkoa. Ja jossakin vaiheessa minua alkoi häiritä ristiriita tämän helposti nähtävän todellisuuden ja toisaalta maahanmuutosta esimerkiksi sanomalehdissä käytävän keskustelun välillä. Se, että liturgiassa juoksi tätä valtavirta keskustelua hyvin saattoi kutsua maahanmuuttajiin, suhtauduttiin kuin joihinkin ihmeolentoihin, jotka tulevat rikastuttamaan meidän kulttuuriamme ja pelastamaan Suomen kansantalouden ikääntymisen tuomilta haasteilta. Siihen aikaan se valtavirta keskustelu oli ehkä vielä lapsellisempaa kuin se on tänä päivänä. Mutta se oli nimenomaan tämä kontrasti sen välillä, mikä kaikki näkevät, ja toisaalta sen, miten näistä asioista oli pakko puhua ja miten niistä puhuttiin. Eli valtavirta keskustelu ei mielestäsi lainkaan heijastanut sitä, mitä kun sanot, että kaikki näkivät ja ajattelivat. Eli kaikki ja valtavirta keskustelu eivät olleet kytköksissä toisiinsa. Eivät kaikki välttämättä ajatelleet sitä asiaa. Se tilanne kehittyi pikkuhiljaa 90-luvun kuluessa. Siis sekä se, että maahanmuuton ongelmat ja lieveilmiöt tulivat koko ajan paremmin näkyville, ja toisaalta se kuilu tämän havaittavan todellisuuden ja asiasta käytävän keskustelun välillä, joka laajeni koko ajan. Ihmiset tottuivat siihen, että ei pidä uskoa sitä, mikä näkee, vaan pitää uskoa juhlapuheita. Ja ihmiset ovat erittäin hyviä pettämään itseään. Luulen, että Suomessa on hyvin paljon ihmisiä tänäkin päivänä, jotka pystyvät samaan aikaan näkemään objektiivisen todellisuuden, mutta kuitenkin uskomaan täysin päinvastaisia väitteitä. Maahanmuuton ympärille on syntynyt tietynlainen keinotodellisuus tai vaihtoehtoinen todellisuus. Miksi juuri maahanmuutto oli se, mihin sinä kiinnitit huomiota, aloit puhua siitä? Tällaisia niin kuin lainausmerkeissä keinotodellisuuksia varmaan on useita, jossa se, mitä nähdään ja se, mistä puhutaan, eivät kohtaa, mutta maahanmuutto muodostui sinulle tärkeäksi, henkilökohtaisesti tärkeäksi asiaksi. No, voitko mainita esimerkin jostain vastaavanlaisesta ilmiöstä, jossa todellisuus ja siitä käytävä keskustelu olisivat erkaantuneet? Varmaan tämän päivän esimerkiksi vastuullisuuskeskustelussa on paljon sellaista, että on juhlapuheiden tasolla tapahtuva vastuullisuus ja sitten on käytännön elämän vastuullisuus, jotka eivät kohtaa. Kyllähän minä näen tällaisiinkin kysymyksiin ennen kaikkea tällaisen ilmastoposeerauksen ympärillä tapahtuvaan kaksinaismoralismiin ja tekopyhyyteen otan aika useinkin kantaa. Minun mielestäni maahanmuutto on tässä suhteessa täysin ainutlaatuinen ilmiö. Neuvostoliittoon kyllä liittyy aikanaan vähän samanlaisia ilmiöitä, ja niihin otinkin kantaa jo 80-luvun lopulla kirjoittelemalla lehtien yleisön osastoihin. Tosin olin aika nuori silloin ja en ehtinyt viettää aikuisuutta kovin montaa vuotta ennen Neuvostoliiton hajoamista, mutta muistan hyvin sen ajan ja sen ahdistuksen, joka itselleni tuli siitä, mitä meidän ulkopoliittinen johtomme itänaapuristamme kertoi, ja toisaalta mikä oli kaikkien tietämä todellisuus siitä itänaapurista. Millainen olisi mielestäsi hyvä Suomi? Eli miltä näyttäisi sinun ajatuksissasi paras mahdollinen Suomi? Minut erottaa useimmista vasemmistolaisista se, että minä en usko ylhäältä ohjaamiseen.
Clint Eastwood valittiin joskus jonkun pikkukaupungin pormestariksi. Ja Carmel, joo. Joo, hänen mottonsa oli, että everybody leaves everybody else alone. Ja minä pidän tästä ajattelusta. Yhteiskunnan ei pidä, ja päättäjien ei pidä, eikä tarvitse keksiä visioita tai myönteisiä näkymiä kansalaisille, vaan kansalaiset kykenevät siihen itse. Ihmiset ovat erilaisia. Ihmiset haluavat erilaisia asioita omassa henkilökohtaisessa elämässään. Ja hyvä yhteiskunta on sellainen, jossa ihmisillä on taloudellista turvallisuutta ja fyysistä turvallisuutta. Kun nämä kaksi taataan, niin ihmiset pystyvät rakentamaan sellaisen henkilökohtaisen elämän, jonka he haluavat. Mutta jos ei ole taloudellista turvallisuutta, ei ole varmuutta töiden jatkumisesta tulevaisuuteen, tai jos työstä saatavalla palkalla ei tule toimeen, niin se rajoittaa oleellisella tavalla ihmisen mahdollisuutta suunnitella omaa elämäänsä, perustaa perhe, tehdä haluamiaan asioita. Ja samoin fyysinen turvallisuus, se rajoittaa ihmisten vapautta, jos ihmiset joutuvat pohtimaan sitä, että missä he uskaltavat liikkua ja mitä he uskaltavat tehdä. Ja näkisin, että nämä ovat ne päätöksentekijöiden kaikkein tärkeimmät funktiot yhteiskunnassa. Luoda olosuhteet terveelle taloudelle, olosuhteet sille, että täällä kannattaa harjoittaa yritystoimintaa ja palkata ihmisiä, ja että ihmiset saavat työstään sellaista palkkaa, jolla he tulevat toimeen. Ja sitten torjua rikollisuutta ja muita ilmiöitä, jotka rajoittavat ihmisten vapautta elää itsensä näköistä elämää. Tämä on kiinnostavaa, että sanot näin, koska moni liberaali määrittelee itsensä samalla tavalla kuin sinä, että mutta harva määrittelee sinua liberaaliksi. En tiedä, teetkö niin itse? No, minulla ei ole tarvetta antaa itselleni nimityksiä, mutta liberaali sana on. No, meillä vasemmisto kopioi kaiken amerikkalaisista yliopistoista, ja meille kopioidaan myös, tai käännetään kömpelösti suomeksi, amerikkalaisen yliopistovasemmiston terminologia. Ja minä tarkoitan ehkä enemmän klassista liberaalia tässä. Kyllä, kyllä, mutta kukaan ei enää nykyään tarkoita klassista liberaalia puhuessaan liberaaleista, vaan sillä tarkoitetaan nimenomaan vasemmistolaisia, jotka tyypillisesti haluavat yhteiskunnan säätelevän yksilöiden elämää mahdollisimman paljon ja myös taloutta. Ja siinä mielessä tämän päivän liberaalit ovat varmaankin niin kaukana liberaalista kuin olla voi. No, tämän jälkeen mikä on suhteesi hyvinvointivaltioon? No, hyvinvointivaltion kai pitäisi nimensä mukaisesti olla valtio tai yhteiskunta, jossa ihmiset voivat hyvin. Mutta uudemmassa puheenparressa sillä kaiketi useimmiten tarkoitetaan mahdollisimman avokätistä sosiaaliturvajärjestelmää. Itse kuitenkin uskon, että vaikka sosiaaliturvajärjestelmä olisi kuinka avokätinen, niin ihmiset, jotka elävät sosiaaliturvan varassa, eivät voi niin hyvin tai ole niin onnellisia kuin he voisivat olla jossain muissa olosuhteissa. Enkä siksi osaa pitää hyvinvointiyhteiskunnan ensisijaisena tavoitteena sitä, että turvataan ihmisille mahdollisuus elää sosiaaliturvan varassa vaikka koko elämänsä. Näkisin, että kestävällä, eikä tämä ole tietenkään kansantaloudellisesti ja julkisen talouden kannalta kestävääkään pitkän päälle. Lähtisin siitä, että julkista rahankäyttöä pitää vähentää, ja sitä voidaan kaikkein tehokkaimmin vähentää sillä, että luodaan olosuhteet, joissa mahdollisimman moni ihminen voi elättää itse itsensä, koska uskon, että valtava enemmistö ihmisistä kokee henkisestikin tärkeäksi sen, että heidän elämänsä on heidän omissa käsissään eikä jonkun muun käsissä. Minkälaisia asioita me voisimme tehdä Suomessa, jotta mahdollisimman iso osa suomalaisista voisi itse elättää itsensä?
No, tätä asiaa pitää lähestyä aika monesta kulmasta. Ensinnäkin valtio ja julkinen valta yrittää tehdä liian monia asioita. Nykyään valitetaan paljon siitä, että hyvinvointivaltiota romutetaan, kun joitakin sosiaalietuuksia leikataan, mutta ei meillä ole koskaan ollut niin kallista sosiaaliturvajärjestelmää kuin tänä päivänä. Se, mitä ymmärrettiin vielä omassa lapsuudessani 70-luvulla hyvinvointivaltiolla, ei ollut samanlaista kuin tänä päivänä. Enkä usko, että silloin kovin moni näki unia tai pahoja unia siitä, mitä meillä on tällä hetkellä. Mutta saavutetuilla eduilla on se huono ominaisuus, että niitä on poliittisesti lähes mahdotonta lähteä purkamaan järjestelmässä, jossa pidetään vaaleja 4 vuoden välein ja jossa vaalit voitetaan hyvin pienillä marginaaleilla ja jossa kaikki puolueet pyrkivät periaatteessa kilpailemaan samoista äänestäjistä. Silloin on aina helpompaa jatkaa huonojenkin saavutettujen etuuksien toteuttamista vaikka sitten velkarahalla, joka on taas sitten tulevilta sukupolvilta ryöstämistä. Tämä yhdistyy tämän kysymys siitä, että mahdollisimman moni voisi tulla toimeen omalla työllään siihen, että Suomen talous on ollut koko lailla samassa tilassa tai ei ole kasvanut 15 vuoteen, mutta julkiset menot on. Ja samaan aikaan syntyvyys on heikkoa, nuoriso voi huonosti, eläkeläisten määrä kasvaa. Hyvinvointivaltio on heikoissa kantimissa, mutta tavallaan selvittäisiinkö tästä eteenpäin sellaisen ihmeen kautta, jossa poliittiset päättäjät alkaisivat vähentää näitä etuuksia, vai tarvitaanko muutakin kuin etuuksien poistoa? Tarvitaan. Se oli ainoastaan yksi palikko, ja kuten sanoin, tätä asiaa pitää lähestyä hyvin monesta eri kulmasta. Yksi keskeinen ongelma sekä työnantajille että ihmisille itselleen on tällä hetkellä se, että pienipalkkaisilla ihmisillä ei ole varaa asua siellä, missä työpaikat ovat. Tämä on erityisen akuutti ongelma Helsingissä. No, millä tavoin? Nyt Helsingissä rakennetaan enemmän kuin koskaan, mutta silti asuntopula jatkuu entisellään ja asumisen hinta on edelleen korkealla, joten rakentaminen ei itsessään ratkaise asumisen hintaa, jos samaan aikaan markkinoille on loputtomasti tarjolla sellaisia vuokra-asujia, joiden asumisen maksaa yhteiskunta, siis käytännössä maahanmuuttajia, sekä humanitaarisia että työperäisiä maahanmuuttajia. Tällä pidetään tietysti vuokratasoa korkealle ja se on asuntosijoittajan kannalta erittäin hyvä tilanne, mikä osaltaan selittääkin juuri sen, että meillä asuntojen hinnat ovat niin korkeita. Se on erittäin hyvä investointikohde, koska vuokra-asuntoon tai asuntoon saa aina vuokralle Kelan maksaman asukkaan. Mutta tämä jättää erittäin hankalaan rakoon ne ihmiset, joilla menee liian hyvin, jotta he voisivat maksattaa asumisensa yhteiskunnalla, mutta eivät kuitenkaan tienaa niin paljon, että heillä olisi varaa tähän turvotettuun hintatasoon pääkaupunkiseudulla. Eli meidän pitää poistaa tällaisia tekemällä tehtyjä ongelmia yhteiskunnasta, josta maahanmuutto on varmaan kaikkein ilmeisin. Asumistuen saajien joukossa lienee aika paljon kantasuomalaisia myös. On siellä aika paljon kantasuomalaisia, mikä ei ole ihme, koska Suomen väestöstä aika iso osa on kantasuomalaisia. Mutta pääkaupunkiseudulla noin puolet asumistuista ja toimeentulotuista menee ulkomaalaisille, mikä ei vastaa heidän väestöosuuttaan. No, tämä on myös sellainen mielenkiintoinen asia maahanmuuttoon liittyvässä keskustelussa, että kaikki tietävät, että maahanmuuttajat tienaavat vähemmän, työllistyvät vähemmän, ovat riippuvaisempia sosiaaliturvasta, mutta silti samaan aikaan yritetään lakaista tätä tosiasiaa maton alle vaikkapa sellaisilla argumenteilla, että kyllähän suuri osa toimeentulotuen saajista tai asumistuen saajista on kantasuomalaisia, aivan kuin se olisi jotenkin oleellista. Oleellista on se, että ulkomaalaiset ovat tolkuttoman paljon yliedustettuja niissä tukien saajissa. No, sen lisäksi, että
maahanmuuttajilla on kielteinen vaikutus asumisen hintaan, niin ne tietysti kuormittavat suoraan julkista taloutta pelkästään Kelan maksamien tukien myötä sadoilla miljoonilla eurolla joka vuosi, joka on täysin kaivoon heitettyä rahaa, koska se ei ole investointi mihinkään, se on rahan polttamista suomalaisen yhteiskunnan näkökulmasta. Ja sitten voidaan kysyä, että mikä pitää matalapalkkoalojen työehtoja ja palkkoja, työehtoja huonona ja palkat matalalla. No se, että meillä on jatkuva ylitarjonta kouluttamattomasta työvoimasta, jolla voidaan teettää huonolla palkalla ja huonolla työehdoilla töitä. Moni varsinkin sanotaan kokoomuksen suunnalta ja moni tällainen elinkeinoelämää lähellä oleva poliitikko sitten sanoo, että kaikki työ on arvokasta eikä pidä väheksyä sitä, että ulkomaalaiset siivoavat tai polkevat ruokaa ihmisten koteihin. En minä moraalisesti paheksukaan sitä, mutta tosiasia on, että matalapalkka-alojen ulkomaalaisista hyvin pieni osa tulee toimeen sillä palkalla, jota heille maksetaan. Heidän toimeentuloaan pitää täydentää sosiaaliturvalla, ja sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä veronmaksaja maksaa osan yksityisen sektorin palkoista, ja tämä ei vastaa millään tavalla minun käsitystäni markkinataloudesta. Siirrytään seuraavaan kokonaisuuteen, joka on lähempänä presidentin varsinaista tehtävää, ja aloitetaan maailmanpoliittisesta tilannekuvasta. Jos sinun pitäisi, sanotaan, että peruskoulun päättöluokalle pitää kertoa, pitää esitys siitä, että minkälaiset voimat maailmanpolitiikassa tänä päivänä ovat liikkeellä ja minkälaisessa suhteessa ne ovat toisiinsa ja miten tilanne mahdollisesti kehittyy, niin kuinka muotoilisit sen? Minulla on jonkin verran opettajakokemusta ja olen sen tyyppinen ihminen, että en koskaan pidä luentoja lonkalta, vaan valmistelen ne etukäteen. Olen vähän huono improvisoimaan. Kyllä kai maailmassa suuressa kuvassa on kysymys siitä, että monet vanhat tai monet sellaiset toimijat, jotka ovat olleet suurvaltoja, haluavat itselleen takaisin suurvallan statuksen. Me olemme eläneet nyt joitakin vuosikymmeniä sellaisessa illuusiossa, että konfliktit on ratkaistavissa sopimusjärjestelyillä, tai niitä voidaan ehkäistä sopimusjärjestelyillä. Mutta sitten kun Venäjän kaltaiset toimijat päättävät, että ne eivät piittaa sopimuksista, niin me havaitsemme, että ne sopimukset ovat pelkkää paperia, eikä niistä ole todellista suojaa eikä turvaa, jos Venäjä tai joku muu maa päättää, että se ei kunnioita naapureidensa oikeutta tehdä omia ratkaisuja tai kunnioita edes naapureidensa oikeutta olla olemassa. En minä tuohon kysymykseen osaa tämän järkevämpää vastausta antaa. Sellaiset voimat maailmassa nyt ovat liikkeellä. Kun työskentelit puolen vuoden ajan Ukrainassa, niin mihin ajankohtaan se sijoittuu? Menin Ukrainaan opiskelemaan loppukesästä 1997 ja sitten talvella hakeuduin Suomen suurlähetystöön viisumivirkailijaksi. Olisitko silloin katsellasi ympärillesi voinut aavistaa, että olisimme tänään tässä tilanteessa, jossa nyt olemme? Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja Suomi on Naton jäsen ja niin edelleen, mutta ennen kaikkea tämä Ukrainan tilanne. No jälkikäteen ja ilman jälkiviisastuloa voin sanoa, että minulla oli silloin Venäjän Ukrainaan liittyvistä suunnitelmista realistisempi käsitys kuin useimmilla tapaamillani ukrainalaisilla, joista monet vielä uskoivat siihen neuvostoaikana ihmisten mieliin iskostettuun tarinaan, että Venäjä on veljeskansa ja että
pohjimmiltaan venäläiset kunnioittavat ukrainalaisia ja naapureitaan. Kun tiesin jo silloin jotain venäläisistä ja siitä, minkälaista keskustelua Venäjällä käytiin, niin tämä tuntui minusta aika hyväuskoiselta ajattelutavalta. Minkälaisten kanavien kautta seurasit sitä keskustelua, jota Venäjällä käytiin? Tunsin paljon venäläisiä, sekä Suomessa asuvia että Venäjällä asuvia, ja siihen aikaan nyt netti oli hiukan, se ei ollut samalla tavoin käyttökelpoinen, mutta sanomalehtiä saattoi tietysti lukea Suomessakin. Mutta ennen kaikkea henkilökohtaisten kontaktien kautta. Olet viitannut siihen, että Venäjällä on suuri suunnitelma, jota he ovat parinkymmenen vuoden ajan miettineet ja nyt toteuttavat. Onko tämä oikein luettu? No, minä uskon, että koko Vladimir Putinin 23 vuotta kestänyt valtakausi on ollut valmistautumista konfliktiin. Ja ikävä kyllä länsimaat omassa lyhytnäköisyydessään ovat ruokkineet näitä suunnitelmia. Venäjä on toteuttanut tällaista vanhaa jo Leninin aikanaan lanseeraamaa doktriinia, että kokeile vastustajaa pistimellä. Jos on pehmeä, niin työnnä, ja jos tulee kovaa vastaan, niin vedä pois. Venäjä on lähtenyt rakentamaan konfliktia pienin askelin, aloittaen Georgiasta Krimin kautta tähän nykyiseen sotaan. Ja kun näihin länsimaat eivät mukavuuden halussaan reagoineet kovin voimakkaasti Venäjän aiempiin aggressioihin, ja toisaalta Venäjä oli länsimaisten poliitikkojen myötävaikutuksella onnistunut rakentamaan energia-ansan, ja Venäjä laskeskeli, että koska me olemme niin riippuvaisia venäläisestä kaasusta ja öljystä, niin meillä ei ole mahdollisuutta reagoida voimakkaasti niinkään brutaaliin ja kansainvälisestä oikeudesta piittaamattomaan tekoon kuin täysimittaiseen hyökkäykseen. Se oli virhelaskelma, niin kuin nyt tiedämme, mutta se, että me pystyimme reagoimaan näinkin voimakkaasti, tuli varmasti suurena yllätyksenä paitsi Putinille, niin myös meille itsellemme. Tärkeintä olisi tietysti tässä tilanteessa paitsi saada tämä nykyinen sota loppumaan, niin myös estää tulevat sodat. Ja silloin meidän pitäisi oppia jotain niistä aiemmista virheistämme. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän ei pidä sallia mitään sellaista lopputulosta tälle sodalle, jonka Venäjä voi tulkita itselleen voitoksi. Ja mikä mielestäsi on Suomen osa tässä Venäjän suunnitelmassa tai Putinin suunnitelmassa? En minä tiedä sitä, mutta en mielelläni jäisi odottelemaan vastausta tuohon kysymykseen. Kyllä meidän kannattaa lähteä siitä, että mitä tahansa suunnitelmia Venäjällä on meidän varallemme, niin ne eivät ole hyviä suunnitelmia meidän kannaltamme. Ja kun tiedämme, että Venäjä ei kunnioita mitään muuta kuin voimaa, niin silloin on syytä pyrkiä yhdessä muiden samanmielisten kanssa rakentamaan niin voimakas pelote ja ennaltaehkäisevä pidäke, että Venäjä ei lähde sitä haastamaan. Toistaiseksi Naton pelote on ollut riittävän vahva. Ei varmaan ole sattumaa, että Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, mutta ei Baltian maihin, vaikka sillä varmasti on vähintään yhtä suuria intohimoja Baltian suunnalla. Puhuit tuossa hetki sitten siitä, että kuinka olisi parasta, että valtio jättäisi ihmiset rauhaan niin pitkälle kuin mahdollista, mutta tässä kohtaa tuskin ajattelet niin, eli mitkä on ne toimenpiteet, joihin meidän pitäisi ryhtyä, jotta rakentaisimme mahdollisimman vahvan esteen Venäjälle tulla tähän suuntaan? No, sisäisen ja ulkoisen turvallisuuden ylläpitäminen ja puolustaminen
kuuluu valtion ydintehtäviin, koska ne ovat edellytys sille, että ihmiset voivat elää vapaasti omaa yksilöllistä elämäänsä, ja siinä mielessä ei ole mitään ristiriitaa maan puolustuskyvyn ylläpitämisen ja toisaalta sen välillä, että valtio, kuten sanoit, jättää ihmiset rauhaan. Mitä pitäisi tehdä? No me teemme nyt tietysti periaatteessa ihan oikeita asioita. Olemme liittoutuneet länsimaiden kanssa. Nyt NATO-jäsenyyden toteutumisen jälkeen on käyty jonkin verran sisäistä keskustelua Suomessa siitä, että mitä kaikkea se merkitsee meidän kannaltamme ja mihin kaikkeen me olemme sitoutuneet. Pitääkö tänne perustaa liittolaisten tukikohtia tai sijoittaa liittolaismaiden joukkoja tai ydinaseita tai mitä mieltä ollaan Suomen ja Yhdysvaltain välisestä puolustusyhteistyösopimuksesta. Mielestäni meidän kannattaa kaikkia näitä kysymyksiä lähestyessämme muistaa se, että mitä varten me halusimme liittyä NATOon. Me halusimme liittyä NATOon, jotta pidäke olisi niin vahva, että Venäjä ei uskalla lähteä sitä haastamaan. Ja se pidäke on tietysti sitä vahvempi, mitä uskottavampi se on. Ja se on sitä uskottavampi, mitä konkreettisemmin apua voidaan kriisitilanteessa toimittaa tänne Suomeen. Eli tämä on se, mitä meidän pitää tällä hetkellä tehdä. Luoda sisältöä sille kollektiiviselle puolustukselle ja kollektiiviselle pidäkkeelle ylläpitämällä kansallista puolustuskykyä ja toisaalta osallistumalla kaikin tavoin Naton kollektiivisiin toimenpiteisiin. Onko kansallinen puolustuskyky tällä hetkellä sellaisessa mallissa kuin sen pitäisi olla vai pitäisikö siihen panostaa vielä nykyistäkin enemmän? No onhan se paljon paremmassa mallissa kuin useimmissa NATOonkin kuuluvissa maissa. Ja tämä on itse asiassa ollut yksi argumentti sen puolesta, että oli ehkä hyvä asia, että Suomi ei sitten kuitenkaan liittynyt 90-luvulla tai 2000-luvun alussa NATOon. Silloin ajateltiin, että perinteiset sotilaalliset uhat ovat väistyneet suurelta osin ja että Yhdysvallat omalla ydinasesateenvarjollaan on se viimekätinen takuu yksittäisille jäsenmaille. Ja monet NATOon silloin liittyneet maat, tai oikeastaan NATOon silloin jo kuuluneetkin maat, ajoivat omat puolustusmenonsa alas. Mikä nyt sitten jälkikäteen on osoittautunut aika lyhytnäköiseksi ja virheelliseksi ratkaisuksi. Kun Suomi ei liittynyt NATOon aiemmin, niin meille ei sitten tullut myöskään yhtä voimakasta kiusausta lähteä hakemaan säästöjä puolustusmenoista. Että ehkä se jälkikäteen ajateltuna oli hyvä, että asiat menivät niin kuin ne menivät. Puhutaan paljon Euroopan puolustusteollisuudesta, Euroopan tahtotilasta ja niistä, jotka sitä järkyttävät tällä hetkellä. Kuinka itse näet Euroopan tilanteen? On varmasti asioita, joita voidaan tehokkaammin ja paremmin tehdä yhdessä Euroopan unionin puitteissa kuin että jokainen jäsenmaa joutuisi tekemään niitä samoja asioita itse. Esimerkiksi yhteinen ulkorajavalvonta on tällainen alue, tulli- ja kauppapolitiikka, jossa EUlla kollektiivisena on paljon enemmän vipuvartta kuin olisi millään yksittäisellä jäsenmaalla. Minkälaisena näet Euroopan tulevaisuuden näiden arvojen puolustajana, josta tässä on ollut puhetta? No sen sijaan, että me spekuloimme tai teemme ennusteita tulevaisuudesta, niin meidän kannattaisi enemmän keskustella siitä, että minne me haluamme mennä ja minkälaisen tulevaisuuden me haluamme. Ja sitten kun olemme sen asian ajatelleet valmiiksi, niin miettisimme, että mikä on se reitti siihen toivotun kaltaiseen tulevaisuuteen.
ja sitten alkaa toteuttaa sitä systemaattisesti. Et jos otan vertailukohdaksi tämän Ukrainassa käytävän sodan, niin meillä kaikenlaiset asiantuntijat esittävät lähes päivittäin arvioita ja spekulaatioita siitä, että milloin sota loppuu ja miten se loppuu. Kun todellisuudessa tämän sodan lopputulos riippuu siitä, mitä me teemme nyt. Ja jos me teemme jonkun tietynlaisen ennusteen siitä, niin silloin se ennuste alkaa ohjata meidän toimintaamme. Ja meidän toimintamme taas on nimenomaan se, joka vaikuttaa siihen, että mitä tulee tapahtumaan. Pitäisi olla vähän proaktiivisempi ote tulevaisuuteen. Mitä se tarkoittaisi Euroopan kohdalla, jos puhutaan nimenomaan tästä Venäjän laajentumispyrkimyksen patoamisesta? No, pitäisi ainakin ymmärtää se, minkälaisen toimijan kanssa me olemme tekemisissä. Meillä ehkä vieläkin takaraivossa on monilla sellainen ajatus, että tämä on jonkinlainen yksityiskohta ja historian alaviite, tämä sota, jota nyt käydään Ukrainassa, ja että me voisimme sitten, kun se saadaan pois päiväjärjestyksessä, niin palata jonkinlaiseen business as usual -tilanteeseen. Anteeksi, Suomessa tuskin on tuollainen ajattelu, mutta kuvastaako se mielestäsi laajemmin ajattelu esimerkiksi Euroopan unionissa, että ei oteta tarpeeksi vakavasti tilannetta? Sitä ei varmaan riittävän vakavasti oteta. Meillä on esimerkiksi puhuttu nyt 1,5 vuotta Euroopassa siitä, että meidän puolustustarviketeollisuutemme ei ole lainkaan sillä tasolla, missä sen pitäisi olla. Ja onhan aika kummallinen tilanne, että kun Euroopassa käydään sotaa, jolla on suoria vaikutuksia nimenomaan meidän, siis eurooppalaisten turvallisuudelle ja tulevaisuudelle, niin Yhdysvallat on se, joka kantaa suurimman vastuun Ukrainalle toimitettavasta avusta. En lähde jälkiviisastelemaan siitä, että olisiko pitänyt jo 10 tai 20 vuotta sitten ymmärtää, että tämä rauhantila ei ole pysyvä ja että Venäjän tavoitteissa ja historiallisissa pyrkimyksissä ei ole tapahtunut mitään oleellista muutosta. Mutta meillä on nyt ollut Krimin miehityksen jälkeen 9 vuotta ja tämän täysimittaisen invaasion alkamisen jälkeen 1,5 vuotta aikaa panna aivomme uuteen asentoon ja ymmärtää se, että meillä on pysyvä sotilaallinen uhka naapurissamme, joka on aggressiivinen, jonka kanssa ei voi sopia, koska se ei noudata sopimuksia. Niin että tähän asti tehdyt toimet eivät osoita, että tämä asia olisi riittävällä tavalla vielä ymmärretty tai että se otettaisiin riittävän vakavasti. Luottaako Eurooppa kavuuden halussaan liikaa Yhdysvaltoihin tässä? Ehdottomasti. Ja mielestäni Trumpin ensimmäisen virkakauden suurin ansio oli siinä, että hän pelästytti eurooppalaiset ja havahdutti eurooppalaiset siihen, että amerikkalainen veronmaksaja ei välttämättä ole anteliaisuudessaan, tai hänen anteliaisuudellaan on rajansa, ja että eurooppalaisten pitää kantaa suurempi vastuu omasta turvallisuudestaan. Minkälaiset muuten ovat omat suhteesi Yhdysvaltoihin? No, voisin varmaan sanoa, että ne ovat ongelmattomat, koska ne eivät niin kovin monipuoliset ja syvät ole. Olen toki siellä matkustellut aika paljon tehtävieni vuoksi viimeisten vuosien aikana ja tavannut erinäisiä ihmisiä, mutta en millään tavoin voi pitää itseäni minkäänlaisena sen alueen asiantuntijana. Entä Britannia? Nämä kaksi lienevät aika tärkeitä kumppaneita nyt ja jatkossa. No, britteihin tutustuin hyvin monipuolisesti oman europarlamentaarikkokauteni puitteissa, koska olin samassa ryhmässä brittikonservatiivien edustajien kanssa ja sitä kautta aukeni sitten tai syntyi tuttavuuksia myös muihin brittipoliitikkoihin itse Britanniassa. Mutta
mutta ei mitään sellaista, mistä nyt tarinoita voisi kertoa. Virkaan astumisesi jälkeen, kenelle soittaisit ensimmäisen puhelun presidenttinä? Kyllä on pidetty Suomessa kutyymin mukaisena, että ensimmäiset yhteydenotot ja ensimmäiset vierailut hoidetaan lähimpien samanmielisten naapureiden, eli Viron ja Ruotsin kanssa. Varmaan jompaan kumpaan näistä soittaisin ensimmäisenä. Entä sitten Pohjoismaiden merkitys tässä? Ovatko ne meidän niin kuin läheisimmät NATO-kumppanit kuitenkin? No tästä asiasta on myös käyty viimeisten puolentoista vuoden aikana jonkin verran keskustelua eduskunnassakin. Monille ihmisille Suomen kytkös Pohjoismaihin on historiallisesti ja kulttuurisesti hyvin tärkeä. Ja heillä on ollut pientä pelkoa siitä, että muuttaako Suomen NATO-jäsenyys jollain tavoin Suomen identiteettiä Pohjoismaana. Täytyy valitettavasti todeta, että jotkut poliitikot tuntevat pientä allergiaa Baltian maita kohtaan ja pelkäävät, että me, jos me vaikkapa Naton puitteissa lähestymme liikaa Baltian maita, niin se on jotenkin pois meidän pohjoismaisesta kytköksestämme ja identiteetistämme, ja että meistä ehkä voisi tulla sitten niin sanotusti neljäs Baltian maa tai reunavaltio Baltian maiden tavoin, mutta en näe, että ne olisivat mitenkään toisiltaan pois. Suomi on Pohjoismaa, mutta kyllä minun mielestäni voidaan perustellusti sanoa, että Suomi on myös neljäs Baltian maa. Meillä on yhteisiä välittömiä intressejä Baltian maiden kanssa, päällimmäisenä tietysti yhteinen raja Venäjän kanssa ja asema Naton etulinjan maana. Mutta ihan yhtä lailla meillä on hyvin pitkät historialliset, taloudelliset, kulttuurilliset siteet Pohjoismaiden ja etenkin Ruotsin kanssa, ja yhteiskunnat ovat monelta osin hyvin, hyvin samanlaisia ja yhteiskuntajärjestelmät. Mutta näetkö niin kuin päinvastoin, että tämä NATO-jäsenyys saattaa tiivistää Suomen suhteita muihin Pohjoismaihin? No kyllä se monella tavalla varmasti niitä tiivistääkin. Ehkä se vähän, en sano, että heikennä meidän erityissuhdettamme Ruotsiin, mutta ehkä se sitten tiivistää ja syventää pikemminkin NATOon nyt jo tai aiemmin jo kuuluneiden NATO-maiden, Tanskan, Norjan ja lähinnä Tanskan ja Norjan kanssa. Et voi olla, että Ruotsin erityisasema Pohjoismaiden joukossa jonkin verran haalistuu, mutta uskon, että yhteistyö Ruotsin ja muidenkin Pohjoismaiden kanssa kyllä syvenee, ja NATO-jäsenyys tuo niihin tietenkin aivan uuden ulottuvuuden. Yhteistyöstä puheen ollen vielä kysymys Suomen perustuslaista, jossa määritellään presidentin ja valtioneuvoston välinen yhteistyö. Onko se mielestäsi toimivalla tavalla kirjoitettu niin, että siitä seuraa toimivaa vallankäyttöä ja työjakoa? Silloin kun se kirjoitettiin, se nykyinen perustuslaki, niin ei, sen kirjoittajilla ei varmaan ollut mielessään tällaista tilannetta, jossa me tänä päivänä elämme. Ulko- ja turvallisuuspolitiikka ei ollut samalla tavalla osa päivän poliittista keskustelua kuin se on tänä päivänä, eikä presidentillä näin ollen ollut yhtä vahvaa tai sanotaan voimakasta profiilia käytännön päätöksentekijänä kuin tänä päivänä. Mutta itse olen kokenut, että yhteistyö on kuitenkin sujunut hyvin, vaikka se on perustunut epämuodollisiin tapaamisiin tasavallan presidentin ja eduskunnan välillä. Tasavallan presidentillä ja valtioneuvostollahan on vakiintuneet työskentely, yhteistyömuodot ja formaatit, ja eduskunnan tiedonsaanti taas toteutuu paitsi näiden epämuodollisten tapaamisten kautta, niin myös sen kautta, että meillä on parlamentaarinen hallitus. Varmasti, tai on olemassa se näkökulma, että
että yhteistyön pitäisi toimia myös oloissa, joissa tasavallan presidentin ja valtioneuvoston tai tasavallan presidentin ja eduskunnan suhteet ovat vähemmän hyvät kuin ne ovat tänä päivänä. Mutta kyllä minun on hyvin vaikea nähdä sellaista tilannetta, että tämä yhteistyösuhde ei toimisi nykyisilläkin järjestelyillä. Enkä ainakaan itse koe mitään polttavaa tarvetta lähteä avaamaan perustuslakia. Kuinka tärkeää tämän järjestelmän toimivuuden kannalta on se, että ainakin nykytilanteessa tasavallan presidentti nauttii erittäin suurta kansan suosiota ja se tavallaan heijastuu tällaisena auktoriteettivaltana hänen hahmoonsa? Presidentti Niinistö on ehkä tietoisesti ottanut hyvin säästeliästi kantaa etenkin sisäpoliittisiin kysymyksiin, koska lienee niin, että mitä enemmän presidentti sanoo, niin sitä vähemmän painoarvoa hänen sanomisillaan on. Ja hän on halunnut varjella nimenomaan presidenttiinstituution auktoriteettia sillä, että hän ei ylikäytä valtaoikeuksiaan tai pyri venyttämään niitä. Toimisitko itse samalla tavalla presidenttinä? Hyvin todennäköisesti. En ole kovin vauhdikas enkä impulsiivinen ihminen ja samaistun hyvin voimakkaasti siihen toimintatapaan, joka presidentti Niinistöllä on ollut. Tämä on parempi olla liian varovainen kuin kohottaa ja sanoa, mitä ensimmäisenä tulee mieleen. Sanoit tuossa, että et oikein välitä niin tällaista suuresta visioista ja siitä, että kerrotaan kansalle, miten heidän pitäisi elää. Ja olet lisäksi sanonut, että haluat tarkastella ympärillesi tapahtuvia asioita realistisesti ja silmät auki. Mutta eikö ole niin, että kuitenkin johtajalta ja tässä tapauksessa kansakunnan johtajalta ja joku voisi sanoa kansakunnan isältä tai äidiltä, kaivataan myös sitä, että hän uskoo tulevaisuuteen, näkee valoa, pystyy valamaan uskoa ihmisiin silloin, kun heitä pelottaa tai askarruttaa. Toivo on kuitenkin johtajan tärkeimpiä työkaluja. Kyllä, mutta toivoa ei voi syödä, eikä toivo suojaa ketään vaaroilta. Ja minulle se on positiivinen visio, että meillä on yhteiskunta, jossa on mahdollisimman vähän kansalaisten elämää rajoittavia ongelmia. Ja ongelmiin ei voi puuttua, jos niitä ei tunnisteta, ja niitä ei voi tunnisteta, jos niitä ei tarkastella ja etsitä. Itse näen, että päättäjän tärkein tehtävä on tunnistaa, ehkäistä ja ratkaista sellaisia ongelmia, jotka kohdistuvat suomalaisten turvallisuuteen ja hyvinvointiin. Se voi kuulostaa ongelmista puhumiselta ja sitä kautta pessimistiseltä ja synkältä, mutta minun mielestäni se on aika positiivinen visio, että meillä olisi yhteiskunta, jossa on vähemmän turvallisuutta uhkaavia asioita. Eli presidenttinä keskittyisit ongelmien ratkaisemiseen, et olisi se, joka valaa meihin uskoa vaikeuksien keskellä. Minä en näe minkäänlaista ristiriitaa näiden asioiden välillä. Tietysti positiivisistakin asioista voi puhua, mutta niin kuin sanoin, optimismi ei itsessään tee yhteiskunnasta yhtään parempaa. Ja optimismi voi tehdä ihmisestä sokean epäkohdille. Jussi Halla-aho, tuhannet kiitokset. Kiitoksia. Voimia kampanjoin. Kiitos.